Lip, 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 lippu. Tämä on Penapapa erikoislähetys. Ja juhlan aiheena on Suomen itsenäisyyspäivä. Oottaa kuullut semmoisen. Se on 6. päivä joulukuuta. Joulukuussa on paljon niitä juhlia. On itsenäisyyspäiviä, jouluja, joulukalentereita. Uusi vuosi. Ja jollakin on synttäreitäkin joulukuussa. Kaikenlaista. Mutta nyt on itsenäisyyspäivä. Mutta mikä se semmoinen itsenäisyyspäivä on? Se on sitä, että Penapapa kertoo. Penapapan pappa ja mummi, ne on elänyt silloin, kun ne oli nuoria. Ne oli niinku teinejä. Silloin oli kännyköitä. Niin silloin tämä meidän kansa päätti, että meistä tulee Suomi. Me ei oltu silloin niinku itsenäinen Suomi. Itsenäinen Suomi, että saatiin tehdä, olla turvassa, pitää hauskaa, mukavaa, eikä kukaan häirinnyt. Meillä oli ystäviä ja me saatiin käydä koulua, töitä tehdä rauhassa. Tää oli turvallinen olla. Semmonen Suomi me tehtiin silloin yli 100 vuotta. Tappi ja 2 pyörylää perässä, eli 100. 100 vuotta. Penapappakaan ei ole ihan niin vanha vielä. Ei lähellekään. Ja yli 100 vuotta. Niin, silloin me tehtiin tämmönen Suomi. Helsingissä, se on Suomen pääkaupunki. Niin, siellä päätettiin, että nyt me tehdään Suomen valtio. Me ollaan suomalaisia, itsenäisiä. Se oli silloin se reilu 100 vuotta sitten. Ja tiesittekö, meidän ensimmäinen lippu oli tämmönen. Punainen leijona. Tai kultainen leijona. Punaisella taustalla. Mutta se ei ollut kuin vuoden verran. Sitten me alettiin miettimään, me suomalaiset, että pitäisiköhän meidän vaihtaa semmonen lippu, jossa on risti. Kun niin kuin Ruotsissa ja Tanskassa ja Norjassakin on risti, niin vaihdetaanko semmonen lippu? No sitten oli semmonen Bruno ja Eero silloin aikanaan, niin ne piirteli sitä lippua ja sitten ne piirsi tämmösen. Siinä oli vaihtoehto, oli ensin semmonen, että oli keltaista ja punainen risti. Mutta tuo risti oli se juttu. Eli haluttiin, että meillä kaikilla on risti siinä. On niin kuin kaikilla Pohjoismailla, eli Ruotsilla ja Norjalla ja Tanskalla ja Islannillakin. Mutta kumminkin. Ja mistä nämä värit tulee? Sekin on tärkeä tietää. Tämä on puhdas lumi ja sininen tarkoittaa, että on paljon järviä. Puhtaita järviä, hyviä uimavesiä. Ei kylläkään nyt, kun nyt on aika kylmä. Jos ei avannossa halua uija. Joo, sillä lailla tämä Suomen lippu sitten keksittiin ja kehitettiin ja nyt se roikkuu tässä. Papallahan on tuolla muitakin koristeita, on se pikkulippu ja joulukuusen koristeita on hyviä. Ja sitten on tuolla tommonen, missä on leijonan kuva, niin se on presidentin lippu tai pääministeri. Petterin tai ei se Jöörani ollut, kun se oli tuo Aleksanteri. Tuppi Aleksanteri.
ne käyttää tuommoista lippua. Ja sitten onhan täällä muutakin. Täällähän on tonttujen kuvia. Niin kuin sanoin, joulukalenterikin on vielä tässä kuussa. Niin tässä on taiteilijoiden luomuksia. Ellen tonttu, Lilian tonttu ja Kasperin tonttu. Kappa näyttää 2 peukkua itse asiassa. Oli niin herkuinen, että oli pakko maistaa. Niin, tästä lipusta oli puhetta, kun itsenäisyyspäivä. Niin, että tässä mun pitikään sanomani. Ei unohtunutkaan. Niin tämähän on se yksi semmonen niinku kansallismerkki, eli epos. Eli semmonen merkki, että me ollaan suomalaisia. Sittenhän meillä on muitakin semmosia niinku Suomen tämmöisiä tunnuksia. On niinku kansalliseläin, karhu, kansallislintu, laulujoutsen. Sitten on kansallisuus, niinku tämmönen kirja, Kalevala, josta on tehty korujakin. Varmaan teidänkin kotona on niitä koruja. Aika hienoja, munkin mielestä. Mutta ajatelkaapa, miksi tämä lippu on tehty. No olisi kyllä aika hankala, kun lippu vetää salkoon, mutta pitäisikin karhu vettää sinne salakoon. Eihän se siellä pysyisi. Olisi aika raskaskin. Mutta tämmönen kevyt lippu, niin tää... Oho, sehän niinku heilahtaa vain sinne. Niin kuin näette. Semmonen on se lipun tarina. Ja sitten oli tämmönen aikanaan silloin, kun oli minun pappa ja mummo eli, niin 2 kynttilää pistettiin ikkunalle. Tämä tarkoitti kotimaa, isänmaa. Ne oli semmoisia merkkejä. Ja nyt toivottavasti teilläkin on 2 kynttilää. Nämä on tämmöisiä sähkökynttilöitä, ne on erittäin turvallisia. Oikeita kynttilöitä ei saa sytyttää. Paitsi Pelapappa voi sytyttää. Täällä on hyvin varovainen. Noin. Ja sitten Pelapappahan tässä meinasi vähän niin kuin juhlistaa. Ja ajattelin, että voitais kaikki vähän juhlistaa nyt tätä itsenäisyyspäivää. Sillä lailla, että pieni vastaanotto pidetään tässä. Niin, miten se onnistuu? Hyvin. Mutta tämä vastaanotto vain pienille. Riia, hyvää itsenäisyyspäivää. Kiitos, kiitos. Sofia, hyvää itsenäisyyspäivää. No, kiitos, kiitos. Kasperi, hyvää itsenäisyyspäivää. Kiitos, kiitos. Vilho, hyvää itsenäisyyspäivää. No, kiitos, kiitos. Samoin. Reino, hyvää itsenäisyyspäivää. No, kiitos, kiitos. Samoin. Elle, hyvää itsenäisyyspäivää. Kiitos, kiitos. Samoin. Lilia, hyvää itsenäisyyspäivää. No, kiitos, kiitos. Ja tarkoitti, että Rampeluukas, hyvää itsenäisyyspäivää. Se tarkoitti, että kiitos. Onhan meillä sille, että näillä Helsingissä on semmoiset isot itsenäisyyspäiväjuhlat. Meidän porukassa on yksi semmoinen, joka on käynyt niissä itsenäisyyspäivän linnanjuhlissa. Pääministerin kättelemällä. Sehän on niin kuin olisi Penapappaa kätellä. No ei, se oli vitsi. Kyllä pääministeri on sentään pääministeri. Mutta hyvä Riia. Se on nyt toisessa juhlissa jo. Meille muille tämä on ensimmäinen juhla. Ja ajattelin, että tähän loppuun voitaisiin juhlistaa juhla herkkueväillä. Nostetaan malja. Tässä on mustikkamehua. Aitoa suomalaista.
mustikkamehua, aito suomalainen joulutorttu. Ei vielä. Niin, haluan toivottaa kaikille oikein hyvää, niin pienille kuin isommillekin, oikein hyvää ja mukavaa itsenäispäivää. Toivottavasti saa jatkaa tätä samaa perinnettä vielä satoja vuosia tämän lipun merkissä. Kippis ja kulaus. Nyt Venapappa alkaa syömään tordelloja ja ei muuta kuin hauskaa iltaa.